Kuka sä olet? Mä luulin, että sä olet kuollut. Tell me that your sweet love hasn't died. Sä oot niin hirveä herkkä. Niinhän se haluaa meidän kaikkien uskoa. Mutta se on elossa ja voi vahvasti ja voi tarkkailla meitä tälläkin hetkellä. Missä Paula on? Nyt sä sanot, missä Paula on. Rauhoitu nyt, hyvä mies. Sähän oot ihan sekaisin. Mä haluan suojella vaan mun pikkusia kaikilta pahalta pois. Haluan olla onnellinen, perkele! Hyvät ihmiset toisten häissä. Ei tässä on mitään hätää. Paula on surkea tapaus. Pitkästä aikaa. Mua ahistaa! Päivää, hauska tutustua. Ai helveti! Auttakaa! Soittakaa ambulanssi! Nopeesti! No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. Annas kun minä autan. Ei kun hitto. Mä menen. Lepässä rauhassa. Auttakaa! Älä nyt turhaa stressaa. Seppo. Ismo, lopeta! Lähden tästä kaupalle. Hei. Voi saakeli tätä elämää!